No niin, moro, se on Jomsa tässä ja tervetuloa tänne Ruskaiselle Naruskalle. Ja tänään lähdetään sitten testailemaan tuommoista Honeytoon Goldin mini high bankeria tälle rautakurulle. Ja jos tämmönen vehjes kiinnostaa, niin kannattaa katsoa tää video, sillä tässä tulee pieni tarjous, jolla vähän saat edullisemmin hankittua tämän laitteen sitten, jos on tarvittamassa tämmöstä. Mutta joo, lähdetään testailemaan ja katselemaan tuonne rautakurun suuntaan. Kurkka takki, että mitä tähän kuuluu oikeastaan tähän Honeytoon Goldin mini high bankeriin. Eli meillä on tietenkin tämä itse high banker -yksikkö. Siellä on juoramatti ja sitten tämmönen kiviseula tässä. Näette vähän myöhemmin kohta miten se toimii. Letkuhomma. Tuohon tulee letku kiinni. Tämä on sääettävä, tai ainakin se pyörii. En tiedä onko se, kaipa se on tarkoitettu noin. Sitten jalot ja tämähän tosiaan kun laitetaan käyttökuntoon, niin sieltä kukin tämmöisessä asennossa, mutta katsotaan sitä kohta. Sitten lisäksi tulee 4 jalkaa, jotka tulee tuohon. Niille tämmönen poikkipuu tuohon toiseen päähän. Tällä säätään myös yläkaukalon kaltevuutta. Tänään minä ymmärsin ainakin. Sitten 4 moduulia Gold Owlin hyvää mattoa. Itse asiassa siinä näyttäisi olevan 2 eri malliakin vielä. Tässä on tätä hienompi jakosta ja sitten on tämmöistä vähän isompaa harppua. Että joo, että sellaiset kuuluu tähän. Ja no joo, mä ajattelin, että me kokoan sen tähän näin. Jotenkin tälleen näin. Niin, että se laskee tuonne päin. Pikkuhiekkaa ja nuo kivet, mitä se seuloo, niin menee tonne päin valmiiksi, niin ne voi sitten vähän. Kun niitä varmaan tulee melko iso kasa tuosta. Se on sen verran pieni tuo, oli se 12 milliä on tuo rako, tai niin kuin silmäkoko ikään kuin. Alle 12 millinen tavara menee läpi siitä ja kaikki muu jää yli. Ja tässä nyt on tosi isosti tätä yli 12 millistä. Niistä varmaan tulee ihan mahdoton kasa. Niin laitetaan tähän ja nyt kun tässä on 4 erillään säädettävää jalkaa, niin sehän meinaa sitä, että periaatteessa tämän tasasuolen ei oikeastaan kauheasti väliä, kunhan se saa tukevasti siihen. Mikä on silleen kyllä ihan hieno juttu. Toki mitä korkeammalle sen tunkkaa, niin sen epävakaammaksihan se tulee, mutta en usko, että se näillä syöttönopeuksilla tulee olemaan oikeasti ongelma. Mä laitan nämä nyt jollekin korkealle vaan tähän alkuun. Lähdetään tämän korkeasti sitten. Nyt on tämän näköinen setup. Tämähän nyt on tietenkin vielä vinossa ja ties miten, niin tällä hetkellä, että niin kuin näkyy siellä ihan könöillään noin. Valmistaja suosittelee 10 astetta tälle niin kuin ränniosalle. Tuosta yläkaltavoista ei ollut mitään puhetta, mutta kaiketi se pitää vähän katsoa sitten tuossa kun ruvetaan maata laittamaan siihen, että kivet ei ihan saman tien siitä luista pois, mutta että luistavat kuitenkin kohtuullisen silleen suosiolla siitä. Mutta joo, seuraavaksi koota tuo Gold Owl tuonne ja kiinnittää se. No niin, tosiaan miehän en ole käyttänyt näitä high bankereita elässäni ikinä, eli tää on silleen hyvä tämmönen testivideo mullekin, että näyttää miten tämmönen joka parikymmentä vuotta käyvän tuollaisilla perinteisillä puuränneillä ja melko alkeellisilla systeemeillä, niin kohtaan nyt tämmöisen 2000-luvun hienon jutun, niin tässä just siis huomasin tää, että kun mä menisin laittaa sen tuohon ja meidän lapioitava maa on tässä. Ja tietenkin mä laitan sen tuohon vanhasta tottumuksesta ajatuksella just se, että niin kun me tavallisesti herännyt laitetaan kylki heittosuuntaa kohti. Ja tämä high banker, niin kyllä sitä voi varmaan täältä sivulta päin laata, mutta ideaalihan sitä lapioida täältä suoraan takkaa päin. Joten pitääköhän tätä ehkä pikkusen siirtää työntää vaikka tuonne eteenpäin, niin että tämä kulma ei olisi niin paha. Kun jos täältä nyt... No, en tiedä onko se oikeasti ongelma. Tämä on tässä, että ei ole kokemusta tarpeeksi, mutta minusta tuntuu, että minun kannattaisi työntää tätä vähän eteenpäin tuonne, että päästään lapioimaan vähän niin kuin suoraan näipäin, ei näipäin. No niin, nyt on tämmönen sekalainen Gold Owl tähän laitettu. Me ei nyt mitään hirveää ja hienoa filosofiaa tähän järjestykseen keksinyt, mutta ajattelin, että kannattaa katsoa sitten, kun kokoatte näitä, että nämä laput tulee oikein päin virransuuntaisesti. Eli tässä nyt niin virta tulee täältä tuonne päin. Niin katsotte nämä lappujen harjat, lipat on aina tuonne niin kuin myötävirran suuntaisesti. Niin silloin se toimii parhaiten.
se ei ole pukata tuo matto tosta tuonne paikalle. Nyt se vielä tolleen irti, niin tästä vaan nostaa ylös tämä. Jomsa möhläs tässä vähän sen verran, että tässä Cold Owlin näitä alumiinipidikkeitä, niin se olisi pitänyt olla ylimmäisenä tässä, jotta se tarttuisi kunnolla tähän haipankein pohjassa olevaan huullokseen. Koska tätä nyt emme laittanut, niin tuo matto pääsi karkaamaan siitä pari kertaa myöhemmin. Pitäisi teoriassa päästä karkaamaan siitä. Ja tämä on hyvä tämmönen jarruläppäkin laitettu, niin pahimmat roiskeet ihan sillä. Sitten vaan tuo kiinni ja tuolla näkyy tuo juorimatto. Sitä me ei vielä keksinyt, miten sinne päästään käsiksi, mutta varmaan joo, tämä nousee tästä. Jaa. Niin, noin rauva piettää sitä paikallaan tuolla aivan. Siksi se lähti liikkeelle. Koska highbankerit luonnollisesti tarvitsee vettä, niin meillä oli onneksi sille vähän käynyt hyvä tuuri, että meillä oli aiemmalta työmaalta jäänyt pumppu letkuineen paikalleen. Pumppu piti vain käydä tankkaamassa ja laittamassa primary-vesi sinne paikalleen ja sitten vaan ruveta pumppaamaan. No niin, pumppu laitettiin käyntiin. Oli vähän kun meillä ei ihan täysin oikeat letkuliittimet ollut tähän saatavilla, niin viritä vähän jänskättä, että miten se kesti tuo liitos, mutta hyvin tuo näkyy tuolla pösnöttämään. Kauhean tarkkaa tietoa ei ollut tosiaan, tai ehkä minä vaan missasin sen, mutta valmistajalta niin, että minkä kokoinen pumppu pitää olla. Siinä luki, muistaakseni sen verran se sanoi, että 1,5 tuuman, mutta sehän ei oikeastaan meinaa mitään, kun kyse on baareista ja metriatuotoista. Mutta äkkiseltään näyttää siltä, että meillä on ehkä liikaa tehoa. Tuo matto ainakin lentänyt tuolta Huitsin Nevadaan, niin meillä on ehkä vähän liikaa hönkää nyt. No niin, nyt me kokeillaan tätä tässä vähän se. Arto tuossa toimii nyt koekaniinina. Maata tosiaan lätetään tuohon seulalle, jossa vesisuistot se pesee sitten tai niinku puhtaaksi hiekasta toivottavasti ainakin. Ja sitten tuolla alhaalla tietenkin tapahtuu rikastaminen. Ja me nyt huomattiin tässä tämmönen juttu, unohtui mainita tosiaan, että tuo keskitolppa tossa. Mä oletan, että valmistaja on suunnitellut tässä sillä lailla sen, että tuo alatukivarsi tai tuo poikkipuu on hitsattu kulmaan. Ja mä ajattelin, että kun se kulma tai niin se kulma on valmiiksi jo se 10 astetta. Jos mä saan tuo pysty suoraan oikeaan asteeseen, niin silloinhan tuo rännin kulma pitäisi olla lähtökohtaisesti noin 10 astetta. Et se on silleen toivottavasti ajateltu. No niin, meillä on tässä tämmönen homma. Täällä just sopivan kokoista kiveä alkaa tulla niin paljon, että tuo menee tuo seula tukkoon. Niin me koitetaan katsoa, että mitä tapahtuu, jos me nostetaan vähän jyrkempää kulmaa. Että lähtisikö tuosta vähän niinku luontaisemmin nämä menemään helpommin alas sitten. Muutama sen evauksen. Hienosäätöjen jälkeen jatkoimmekin sitten tämän testikasan rännittelyä pois siinä ja siinä ei sen kuimpia ihmeellisyyksiä tullut. Syötimme vain maata rauhalliseen tahtiin seulottavaksi. Kauhea kultasaalista tässä ei ootella, kun tämä maa nyt on siinä vähän vajaa 0,1 per kuutio meidän kokemuksesta tällä hetkellä. Ja mutta koekäyttöähän tässä nyt, niin minä sekä Arto, meillä kumpikaan käytetty ikinä ennen tämmöisiä highbankereita. Me ollaan tuollaisilla klassisilla puuränneillä ja sen tapaisilla veetty pääasiassa. Ja tässä nyt hoksattiin asioita puolesta ja vastaan. Ja lähinnä tämä esiseulontajuttu on tietenkin se isoin ero näiden tekniikoiden välillä. Tää on vähän rantumpi minun mielestä sen suhteen, mitä sinne syöttää, koska jos me syötetään sen samaa tavaraa, tätä mitä me syötettiinkin, niin tässä katsotte mitä täältä tulee ulos, on tämmöstä ja tuolla näkyy kasa mitä tullut puureenista, niin raekokohan on tuolla paljon isompi. Eli tuo ottaa vähän niinku karkeampaa tavaraa läpi, mutta me veikkaan nyt, että tämä ottaa parhaimmalla prosentilla talteen se mitä sinne syötetään. Nyt vaan kysymys tulee, että nopeus vai tarkkuus? Et pystyykö tuommoisella karkeammalla rännillä syöttää niin paljon nopeampaa tavaraa, että se pikkuhukka niin samassa ajassa maksaa itsensä paremmin takaisin. Vaatis melko hyvän tieteellisen tutkimuksen tästä asiasta, mutta joo. Varsinkin kun me epäiltä nuo perusrennikään ei ihan hirveästi päästä läpi, mutta joo.
Nyt taitaa pumpusta loppua katketa virta, niin nähdään, että mitä täällä näkyy. Ja valmistajahan sanoo tosiaan, että tuolla juuren matossa pitäisi näkyä vielä aika paljon kiviä täällä. Heti niinku alkuun se jo. On muuten kylmää, voi kuulkaas, et uskokaan. Noin, nyt loppuu vesi. Näkyykö siellä mitään? En huomaa ainakaan. Äkkiseltään. Onpas täällä alhaalla? Mitäs täällä näyttää? Eipähän sinnekään näe. Kauhean hyvin. No, ei se kun ruvetaan pesemään nuo matot tuosta. Hommahan tapahtui niin, että varmaankin ensin nostetaan tuo yläosa ja päästetään juurimatto tuonne ämpäriin ja sitten nuo cold owlit tuolta alhaalta. Niin joo, tossa on tommonen meidän risuviritelmä. Varmistettiin se tällä lailla, että kun se tuntui, että se vähän halusi lähteä karkuun, vaikka se työnnettiin aivan tuonne päätyyn, niin en tiedä oliko mulla jotakin pielessä vai miksi, mutta varmistettiin se tämmöisellä tikulla tässä. Nosta vaan se koko. Se pitäisi lähteä. Se on kiinni. Ei se ole millään kiinni, se on kive kiilannut. Ja nyt saatiin esille tämä. Oli aika hyvin kivet kiilannut sen tuon jumiin, niin se siitä vaan nyt sitten tuonne ämpäriin. Taktiikka on vapaa. Taktiikka on vapaa. Juorima tossa tosiaan ei ainakaan silmiä äsken hoksattu, tai ainakaan minä en huomannut mitään. Joo, tässä olisi kannattanut olla maskooli. Tietenkin nyt hiekkaa, tuossa olisi voinut olla hienoa kulta. Onneksi me ainakin silmällä katon, niin en huomaa yhtään. No niin, nyt on puhistettu tuo. Ja tuonne tippuu vielä tuolta retieltä kauhean kasa kiviä tänne sinne. Ei niin se pitäisi olla mitään. Tässä on juurimatto ja tuolla on nuo cold owlit tuolla ämpärissä. Niin käypä vaskaan nää ja katsotaan mitä näistä tulee jotain erille ihan piruttaa, kun nää nyt sattuu olemaankin erillään. No niin. Juurimaton sisältö on rautaa ja on siellä yksi ihan näkyvä. Yksi pienempi. Ehkä toinenkin pienempi. Tuo on ihan hyvän kokoinen, varmaan näkyy ihan siihen laajalle linssillekin jopa. No niin, eli juurimatto on jääkultaa niin kuin väitetään. Sitten tuo toinen. Cold owlia, me jätin sen äskisen yhden ison tuonne, joten pitää muistaa, että se on siinä. Ei tule yllätyksenä. Katsotaan sitten mitä täällä on. Oho, siellähän on siellä muutama. Toinen tommonen vähän isompi. Mutta ja sitten paljon tommosia aivoatomeja. Mutta kyllä se ottaa kiinni. Tuo pesty maamäärä tietenkin oli aika pieni. Mutta siinäpähän noita näkyy. Makkaraa tulilla ja mä ajattelinkin nyt, että Artolta on hyvä kysyä, kun Artolla on vähän kokemusta perinteistä ränneistä ja vähän kokemusta, tai vielä vähemmän kokemusta haipänkkereistä, niin mikä sinun mielipide on nyt tuosta? Millainen se oli operoija ja mitä siitä tuli meille verrattuna nyt tuohon vähän se kokeilu, mitä aiemmin on käytetty tuota toista? Niin, tuossa vanhassa mallissa, niin sehän tietenkin sillä lailla joutuisaa saa nakella, ettei niin tarvitse sillä lailla miettiä, niin kuin tuossa hanituunista. Nämä pitää nyt varovasti tietenkin aina laittaa sitä. Ja se oli ainoa se tosiaan nuo isot kivet meillä siinä. Mutta kun tämä maa on tämmöistä, tämä hietikko, siinä on noita kiviä ja niitä en mä saa pois kaikkia koskaan. Niin. Se olisi tietenkin se seuluminen, mutta silloin se olisi ämpäriin nostetaan. Ja meillä oli tuohon
pessun päälle ne nostettuna, niin ei meidän muuta oikeastaan ole tehtävissä koko kerran tuommoisenaan laittaisi. Mutta pelaa kuiten tuommoisenaan, että se on tuo se esiseulontakysymys aina näissä. Että millaista maata sinne pystyy syöttämään ja kuinka kovalla tahilla, että sehän on ihan sama millainen pesukampe, se on ihan sama kysymyshän siinä aina. Ja itse asiassa sitä me mietittiin tuossa, että tuommoiseen saviseen maahan, niin jos on oikein savista kiveä, niin siihen se varmaan paljon parempi kuin tuo perinteinen ränni, joka ei välttämättä kerkeä pessä noita. Että sehän vaan pyörittelee ne kivet rännin läpi perämaan läjään ja jos niissä jotakin on kiinni, niin se kivissä niin ne saattaa mennä yli. Mutta tuo vähän niin kuin pakottaa pesemään, kun niitä joutuu siinä sitten käsittelemään ja hinkkailemaan. No niin joo, eli tämä meidän testiä jo tällä hanituunilla on nyt tehty ja tosiaan niin alussa puhuin sitten, että tarjous tästä nyt, niin tosiaan jos menette tuonne hanituunille ja pistätte sieltä sähköpostitilauksen hg-jomsa, niin saatte 10 pojoa pois tuota ostohinnasta. Ja tämä pätee 2024 juhannukseen asti, eli kannattaa tilata nyt. Ja samalla tukea tätä meidän kanavaakin siinä sitten. Mutta joo, tästä niin muutama loppusana vielä, niin hyviä puolia nyt ainakin se, että se on todella kevyt ja nopea asettaa toimintaan. Että siinä ei mene kyllä aikaa, emme ymmärrä miksi nämä haipänkerit on tämmöisessä vähän niin kuin liikkuvammassa kullankaivuussa ehkä suosittuja, koska ne vaan kantaa paikalle ja pystyttää, jos on ready to rock and roll, pumppumaan ja vettä vähän se ja pääsee pesemään maita. Mutta sitten taas sen, en tiedä voiko sitä oikeastaan kritiikkiä sanoa, se on vaan semmoinen toimintatapa ero näihin meidän klassisiin, eli tuo esiseulontahan nyt aina on vähän toisenlaista tämmöisen haipänkerin kanssa, että se on vähän että kun näissä käsiteltävät maamäärät on tavallaan eri kaliberia, voisiko näin sanoa, niin se aika, joka siihen maan käsittelyyn vaihtelee ja ei ole ihan ehkä rinnastettavissa, niin siinä on semmoinen ero näiden välillä, että mä en tiedä, se mulla vaivaa, mutta se voi olla, että suurinta osa, joka niin kuin on pieniä ja liikkuvia kaivoja, niin se ei todellakaan haittaa yhtään. Plus, jos on savista maata, niin tuo varmaan pesee sen tosi hyvin. Ja tosiaan tämä loppuperämaa, mikä tulee, niin tämähän on aika hienoa verrattuna tuohon, mitä tuommoista meidän ränneestä tulee. Ja tosiaan vaskattava hiekkamäärähän on tosi mikroskooppisen pieni verrattuna, että ei tule mitään ympäritolokulle rautahiekkaa, mitä tarvii käsitellä. Se siinä on myös kiva etu just semmoiseen nopeaan pikavaskailuun ja pikakaiveluun, että täytyy siitä kyllä sanoa, että on ihan hyvin optimoitu ja tosi hyvin tuntuu pesevän kyllä se, minkä se pesi sitten. Mutta ei siitä sen kummempia ihmeitä, että ihan kelvon ollen peliä tosi hyvin on valmistettu, hyvänlaatuisesti tuntuu olla valmistettu, että alumiini on tosiaan lujaa ja kevyttä tavaraa, niin siinä ei kyllä mitään sanottavaa, niin kuin huonoa siis, että ei mitään. Pistäkää tämmöiset tilaukseen ja peukuttakaa tätä kanavaa ja muistakaa tilata sen myös, niin näette lisää tämmöistä kikkailutouhua. Me lähdetään ihmettelemään tonne metsän siimeksen uusia juttuja. Moro!